Mitä Käpy sanoi Tammen Terholle? Hei, oota vaan. Joo, mä ootan. Mutta on hyvä. Piritta. No moikka. Se on Romin Pakkalen tässä. Soitinko me pahaan paikkaan? Ei, tässä mitään kummempaa. Niemisen Rikun kanssa ollaan kävelyllä. Rikun? Mitä ihmettä? No hei, ei tässä ole mitään epätavallista. Meillä on aina tapana kävellä täällä tuotantoyhtiön pihalla, kun meillä ei ole muutakaan tekemistä. Okei. Siis mulla olisi teille itse asiassa yksi juttu. Ootas, mä laitan sut kaiuttimeen, niin Rikukin kuulee. Kuka siellä? Pakkalenin robbari. Aa, Robin Pakkalen, moi. Pitkästä aikaa. Moro. Joo, hei, eikö teillä ole aika paljon yhteistä? Tehän olette molemmat siis World Visionin kummeja. Ollaan. Meillä on molemmilla kummilapset sieltä. No näinhän mä vähän ajattelinkin. Mä oon itekin itse asiassa World Visionin lähettiläänä. Mahtavaa! World Visionilla on siis joku ihan uusi tapa lähteä kummiksi siis kehitysmaiden lapsille. Ja mä vähän ajattelin, että me voitais kertoa siitä muille. Lähettekö te messiin, jos me järjestettäis joku ihan kunnon show? Totta kai. Mahtavaa! Hei, kerrotaan siitä sit lisää joulukuussa nelosella. Joo, kutsutaan kaikkia hienoja esiintyjiä kanssa mukaan, eiks niin? Että, tästä tulee kyllä niin makeeta.